Maailma on täynnä tarinoita ja me olemme täällä kertomassa niitä. Olen Ulla Suominen, malli, esiintyjä ja maailmanmatkaaja. Ja nyt opiskelen koulutuskeskus Salpauksessa media-alan ja kuvallisen viestinnän osaamisalaa. Valokuvaus ja kuvallinen viestintä on minulle enemmän kuin vain hetken tallentamista. Se on taidetta, joka herättää tunteet eloon. Pidän erityisesti valokuvauksesta ja graafisesta suunnittelusta ja uskon, että jokainen projekti on matka, jossa ei ole kysymys vain sisällöstä, vaan kokemuksesta, joka vie katsojat ja kuulijat kauas. Lähdetäänkö siis yhdessä matkalle? ऐसे मैं तो कल ट्रेन में गई, मैं आधी घंटा की, उसके बाद वो मेरे को बोली और मत करिए, आधी घंटा साइकिलिंग ही करनी चाहिए। तो मैं बोली नहीं।